Eveteriä vastaan, niin hänkin kun ura loppui, niin sieltä löytyi valkoista kiellettyä jauhoa ja elämä oli aika epäterveellistä, vaikka oli salit ja promootiotoiminnat ja sehän meni jopa niin pitkälle, että Britannian nyrkkeilyliitto otti häneltä promoottorioikeudet pois, koska käyttäytyminen oli sen kaltaista ja lain kanssa oli vaikeuksia, mutta nythän Hutton on päässyt takas. Toki on lihonnut varmaan 20 kiloa niistä ajoista kuin nyrkkeili. Joo, ja ei ole ainoa. Ei ole ainoa. Monetkin semmoiset, mitkä ulospäin on ollut urat aikana hyvin tasapainoisia, arvot kohdallaan ja muuta, niin sit kun se lopettamisen aika tulee, niin se on vaikea. Se on tosi vaikea. Noniin, nyt ollaan eilisellä päivällä. Roppe Heleniuksen punnituskuvaa 112,5 kiloa ja tässä hänen vastustajansa 92-kiloinen Xomor. Kyllähän siinä on David vastaan Goliat. Iso on koko ero tästä vinkkelistä ainakin. Kyllä jos mä olisin Xomor, niin mä lähtisin himaan, mutta hänhän rohkeana ja reippaana miehenä tonne tulee. Joo, kyllä. Työ on sellainen, että aina ei ole lähtököstä tälle työpäivälle ihan paras mahdollinen. Alexander Makushin, Artur Pystrenka. Se on yllätys, jos arvostelutuomareita tässä ottelussa tarvitaan. Niin, kyllä se nyt etukäteen on ilman muuta selvää. Jos sitä vähänkin pitää mittarina, mitä Robert Helenius oli parhaimmillaan. Hän oli todella hyvä. Hän oli todella raju. 3 maailmanmestaria on tyrmätty ja entistä maailmanmestaria. Ja hän oli kuin tiikeri kehässä silloin, kun tuli tilanne. Että oli todella hyvin lähellä ihan ehdotonta maailman huippua. Ja arvostettu, Ring arvosti hänet heti, The Ring-lehti arvosti aika korkealle ja Fight News ja Boxrec piti korkealla. Fight Newsin listalla Robert oli pitkän aikaa Klitschkojen jälkeen seuraava, eli ensimmäinen. Klitschkot hän on pitänyt kymmeniä vuosia nyt ja tuntuu, että ihan täydellisessä hallinnassa raskasta sarjaa. No, Vitali lähti muihin hommiin ja Vladimirille jäi nyt vielä enempi taakkaa kannettavaksi täällä nyrkkeilypuolella. Joo, pitäisi ottaa kaikki 4 liittoa haltuun. Toi muuten, niin muistatko silloin, kun oltiin selostamassa Robert Heleniuksen ja Attila Levinin välistä ottelua Hartwall Arenalla ja silloinhan se ristiinlyönti rupeama tuli siihen meidän kulmaan. Oltiin hyvä, ettei Levi pudonnut siihen meidän pöydälle, mutta silloin se lyönti, mitä Roppe ja se itsevarmuus ja kaikki, niin olihan se hirveetä tykitystä, mitä tuli, koska Attila Levin oli hurjassa kunnossa siinä ottelussa. Joo, ja siinä on Roppen vaimo, kyllä. On hänelläkin varmaan herkkä hetki näistä jännitys. Niin, mutta on siitä 2 vuotta aikaa. Niin, kyllä. Joo, ja on nähnyt sitten semmoista rauhallista kotielämääkin. Mutta nyt taas Roppe tosi toimissa. Nyt katsotaan sitten Roppen sisääntulo, mistä on paljon hohkattu.
jotenkin tuntuu ripa siltä, että jos Somorilla oli tuossa punnitustilaisuudessa se olo, että nyt mä lähden himaan, niin nyt vielä enemmän. Eli kyllähän tommosella räväkällä sisätulolla, kun on oma bändi, oma laulu ja oma yleisö, oma yleisö ja ritarit tulee sotisovassaan, niin kyllähän se alkaa puntti tutisemaan. Joo. Lähteeköhän Somor pelaamaan upporikasta rutiköyhää pelokkaasti hyökkäämään hullun lailla vai ottaako varovasti? Nyt lähtee tästä Robert Heleniuksen paluukamppailu, comeback-ottelu 2 vuoden tauon jälkeen 2 liikkeelle. vuoden piina on päättynyt. Ja Somorhan lähtee reippaasti hyökkäämään. Lähtee ihan rohkeasti tulemaan. Tarkasti vaan kuuluu. Ja siinä se oli ensimmäinen vasen suora ja se oli nokka. siinä. Noin. 24 vasen sekuntia. suora, räpsäkästi leukaperiin, se oli siinä ja sitten vielä jatko, mutta jatko ei, hän aikaili muutaman sekunnin. Joo, nyt on kyllä Somorilla pölyä hyllyllä. Katsotaan, keventääkö Roppe vai lyökö sit saman teen kaverin pellolla. Noin, sieltä vasen koukku osuu, no sen Somor kestää. Mutta eihän tässä ole mitään järkeä niin urheilullisesti. Oi. Nyt tuomari menee väliin, ettei tapahdu mitään hurjaa. No nyt on pakko mennä väliin. Kestihän se minuutin. Voitinko mä nyt kahvit vai voititko sä? Mä en oikein muista, miten mä ei, kun se oli niin kuin sä sanoit, mä sanoin, että ennen kuin kolmas, niin tai miten se oli se, ihan sama, mutta kyllä molemmat tiedettiin, että tää loppuu. Mutta ei kumpikaan kyllä veikattu, että se lyö minuutissa. Mutta niin kysymys kuuluu siitä, että onko tämän kaltaisessa urheilussa mitään järkeä. Sähän oot ammattinyrkkeilijä, niin että jos tasoero nyt on ennakolta, että kaikki tietää, että kaveri on 20 kiloa kevyempi, 20 senttiä lyhyempi ja täysin kokematon, niin eihän sit... No sit jos olisi antanut 4-4 tuolle Somorille käteen, niin sillä olisi voinut voittaa, mutta ei edes varmaan pesäpallomaailma. Ei silläkään, ei. Tässä oli sen verran eroa. Ja niin ei tässä on, mutta tää oli sisään tulo taas 2 vuoden tauon jälkeen. Nyt saadaan paineita pois. Nyt pyritään, mikäli ei taas käräjillä, niin käy hankalasti tää homma, niin tästä mennään eteenpäin. Kyllähän siinä on kuin isä ja poika tuossa iässä. Toivotaan muuten, että Roppe nyt pääsisi siihen Helsingin iltaan, missä on Tatli ja Eeva siihen. Hän olisi kuukausi aikaa, niin sinne voisi ottaa jo ihan vähän oikeakin nyrkkeilijää vastaan. Kyllä mä uskon, että suomalainen nyrkkeilyyleisö, mikä on odottanut tätä, niin mielellään tulisi katsomaan paikan päälle. Parempaa vastustajaa kivastaa Robben esitystä. Mutta se oli aika kyllä vakuuttava, ei siinä mitään, vaikka nyt vastustaja ei siihen pärjännytkään, niin siinä oli semmoista päättäväisyyttä, että tätä ei kauan tarvitse katsella. Mutta oli se silloin se Helenius Sisora-matsi, kun Sisora oli vielä soittanut suuta lehdistötilaisuus, ne sisään tulot ja kaikki Hartwall-Arena. Tuntui, että katto lähtee irti ja Roppe tuli sieltä. Kyllä se niinku, kyllä tällä kaverilla vetovoimaa on ilman muuta. Ja toivotetaan ilolla tervetulleeksi takaisin suomalaiseen nyrkkeilyyn. Joo, eikä syyttä. Et kyllä mä sen lasken siihen, että jos tyrmää perusteellisesti 3 entistä raskausarjan mestaria, mitkä on edelleen aktiivitoiminnassa mukana, niin onhan se iso saavutus, eikä turhaan Roppea arvostettu ympäri maailmaa. Valtavia katsojia keräsi televisioiden ääreen silloin, kun hän otteli näitä isoja otteluita. Ja tietenkin paikan päälle vielä ja Roppe on siinä heittää jutut Merville ja nyt etäällä ja sit oikealla isketään. Vasen Mervi on menit, ei tarvinnut oikeet ollenkaan. Ei tarvitse olla tarpeeksi hyvä. Robe, mitkä oli fiilikset, kun sä kaiken tämän väkijoukon edessä astelit kehään? Täällä on hirveästi paikalla myös suomalaisia. Aika epätodellinen, että taas olla kehässä 2 vuotta ja näinkin hyvin meni, niin ihan huikea fiilis, ei voi sanoa kuvailla. Mitkä on nyt tästä jatkosuunnitelmat? Tää oli paluuottelu 2 vuoden tauon jälkeen ja tää oli ensiaskel ja matka kohti sinne terävintä kärkeä. Mitä seuraavaksi? Mä en oo vielä ihan varma, että mun pitää eikä sulatella tää voitto ja katsotaan huomenna uudestaan. Robe, nyt kun ottelu on takana, kuinka rankkaa on ollut henkisesti olla sivussa 2 vuotta?
No itse asiassa mä oon saanut tutustua lapsiin, mä oon henkisesti kasvanut, fyysisesti kasvanut, joten ihan plussaa vaan. Miten sä oot muuttunut ihmisenä? Mitä sä oot muuttanut kaikkea tässä 2 vuoden aikana? Sulla on tullut uusia ihmisiä sun elämään, sun taustajoukkoihin. Semmosia ihmisiä kuin Johan Lindström, Seppo Finnillä, kehen mä luotan 100%, että vie mun ura eteenpäin. Sellaisia ihmisiä mä haluan enemmän mun ympärille. Kaikki kusettajat ja persenuolijat pitää saada jättää pois. Kiitos Robe. Me toivotaan, että me nähdään sut mahdollisimman nopeasti kehässä uudestaan ja matka kohti terävintä huippua on alkanut taas. Kiitos, mä toivon kans. Kiitos kaikille faneille. Sori, että en pysty 3 erää pidättelemään. 2 vuotta on mennyt, niin mun oli pakko saada täräyttää kunnolla. Sori. Me suodaan tää sulle, Robert. Kiitos oikein paljon. Kiitos. Näin päättyi Robben comeback ja kyllä mies oli aika tokkeissaan ja onnellinen ja iloinen. 2 vuotta odoteltu, niin ei sitten kehässä enää malttanut sen 3. odottaa, vaan vetäs heti, kun paikka tuli. Somorin keskeytys kuntoon. Ei osannut vielä sanoa jatkosuunnitelmista, että totta kai pyörii kaiken näköisiä ajatuksia tällä hetkellä päässä, mutta on toi myrskyvaroitus, kun ton kokoinen karju lyö noin kovaa, niin eurooppalaiset EM-tittelihallitsijat ja kyllähän maailman valtapromoottoritkin pistävät merkille, että Helenius on back in business. Hän on kuitenkin 2 metriä kovaa lyövä taitokone, jolla fysiikkaan on tullut vielä lisää ruutia ja tämmöisiä nukuttavia iskuja kun tarjoilee, niin kyllä se ymmärtää, että Sauerland haluaisi pitää tämän kaltaisen miehen omissa tallin illoissaan eikä päästää sitä pois. Mutta toivotaan nyt, että Sauerlandin kanssa ei tule jatkossa mitään ihmeellisyyksiä. Ja tossahan muuten Janne Forsmanilta hetki sitten kyseltiin, että missä sottelet seuraavan kerran. Ja Forsman oli vähän hiljainen siitä, mutta Forsmanin yksi näistä managereista laittoi mulle just viestiä, että 9.5. Voiman juhlaa Boxing Night-tapahtuma Lapua jäähallissa. Et jos et Forsman vielä tiennyt, niin nyt tiedät, että siellä nyrkkeilet seuraavan kerran. Ja mä uskon, että tämä Tallinnan Viron organisaatio ei tykkää yhtään huonoa, vaikka Robert Helenius nyrkkeisi Tallinnassa uudestaan. Eli tämä varmaan on ihan hyvä menestys. Kyllä. Niin jos tätä menoa, niin Suomessa varmaan Robert Helenius nähtäisi mielellään kehässä ja Tallinnassa nähtäisi ja ympäri